karaktersoi on sitä homo ja se vituttaa kaikki. Nuorten seksielut maailmuksessa ja muumipappa tyytyy. Taikapilvi karkaa käsistä ja tappaa muumitalon asukkaat. Ja muumipappa raiskaa pikkumyyn ja esittää vihatonta paskaa, joka ei raiskaa mut pikkumyytä vaan antaa karkia. Vittu mitä paskaa. Suuria uutisia. Muumilaaksoon on ilmaantunut professori. Kuka? Mitä? Somalialainen professori. Ihana tussu. Teillä on paska elämä, teikää itsemurha elämä. Kyllä olutta on paska elämä. Eikö se ole mainio? Mainio. Seksi nimittäin. Vain olut johtaa onneen. Tärkeintä on olla huora. Minne te menette? Minä tahdon elämän. Poden huonoa omatuntoa, aurinko ja tuuli, paskan ja lehtien tupsu. Haluan. No ehkä ei aina ole onnellinen, vaikka onkin onnellinen. Vapaus voi olla vapaus yllättävän monimutkaista. Luultavasti muumipappa huomaa, miten paskaa puussa on työskennellä, ja ennen kuin hän saa sinne kupin pahvia, se on ehtinyt työskennellä yllättävän vaikeaa. Ota miekka ja taistele naisesi puolesta. Minä kuolen nauruun.